sitten on koittanut maanantai-päivä. Alkuperäisen suunnitelman mukaan mun piti tänään ajaa Sapsanilla, eli tuulihaukalla, joka on tämmönen kaiketi Siemensin tekemä pikajuna, niin sitä käyttäen Pietariin ja jäädä Pietariin pariksi yöksi. Mutta koska tämä Pietarin hotelli on sitä samaa kosmosketjua kuin Moskovankin, niin tuli epäluulo, että nyt saattaa käydä niin, ettei taas ole sijaa majatalossa, niin kuin yhden kaverilla jossain Jerusalemissa joskus kävi, tai missä olikaan Betlehemissä. Joo. Ja näin ollen, niin mä päätin, että vetästäänkin sitten siitä suoraan Viipuriin. Ja, taas vähän vakoillaan täältä. Joo, eli tämä ensimmäinen vehje on Sapsan eli tuulihaukka ja sitten seuraava laite onkin Lastotska eli pääskynen. Tämmöistä ornitologimatkustamista vähän. Sitä aamusti pakkaillaan ja muistetaan, että Delta tosiaan oli hieno hotelli. Ystävällinen, kaikki puoli toimiva ja siisti ja ei edes kamala kallis. Sinne voi mennä joskus uudelleenkin. Tuo kerros oli 18 ja vesipaine oli todella jykevä. Eli siellä täytyy olla korotuspumppuja jossain. Ja sitten mun matkani lähtee siitä, että mä pakkaan matkalauku, nostan kameralauku siihen matkalaukun päälle. Ja sitten mä hiivin Partizanskajan asemalle. Ja teen pienen metroapplikaatiotutkimuksen puhelimessa. Ostan liput ja sitten lähdetään liikkeelle. Ensiksi ajetaan Kurskin asemalle ja Kurskin asemalla siirrytään sitten vielä toiselle Kurskin asemalle, josta päräytetään pikapikaa Komsomolin asemalle. Matka- ja kameralaukun yhteispaino on varmaan joku 30 kiloa. Ja näissä rapposissa, mitä täällä Moskovassa tulee vaellettua, niin loppuu matkalaukun kestokyky. Sen yksi pyöristö tai tää kappale, mihin pyörä liittyy, niin se alkaa repeämään irti siitä matkalaukusta, mutta ainakin Viipuriin asti tuo kestää hyvin. Nyt on meinaa väkeä liikkeellä. Täällä on äskeinen metro oli aivan tupate täynnä. Nyt täytyy toivoa, että meitsi. Ja kato, tässä on tämmöiset pommisuojaovet. Vieläkin yhdet portaat. Mitähän on ollut 1945-49? Onko tää asema tehty silloin? Kurskaja. Eli saavutaan Kurskin asemalle. Molskaja. Tuo vasemmalla. Kattokaasko, sieltä tyhjäni vaunu.
voisi joku sanoa, että myöhästyit metrosta. Näinkin voi ajatella, mutta sieltä tulee seuraava pari minuutin päästä. Sieltä se jo tuleekin. On nopeet meininkiä. Kattokaas miten väki osaa mennä liukuportaisiin. Oikea reuna. Hassu juttu, mutta väliin näis niinku huimaa. Nää on niin pirun pitkiä. Nyt ollaan noustu Komsomolskaja asemalta ylös ja mennään puuovista ulos, niin kuin tuolla sanottiin. Leningradin rautatieasema näyttää olevan täällä. No hieno juttu se. Tähdätään tuosta. Tämän näköinen autio. Mitä tossa näkyy? Joo, Komsomolin asema sijoittautuukin sitten ihan tämä Leningradin juna-aseman viereen. Moskovassa on näitä eri juna-asemia vähän reippaammin, koska siellä päättyvät radat pysähtyy Moskovaan. Ja Leningradin aseman pihamaalla, mä muuten luulen kuvanneeni tämän, mutta en mä pirulauta olekaan kuvannut. Joka tapauksessa siellä on tötterö, mistä kerrotaan, kuulutetaan, että asema on suljettu. No, mieleen tulee, että voihan perävalo. Se nimittäin juilii. No, käy ilmi, että se asemarakennus ilmeisesti on remontissa, mutta itse asema toimii. Ja niinpä mä sitten suunnistaudun sinne itse aseman puolelle, eli laiturialueelle. Kysyn joltain vartijalta, että mihinkään kohtaa se Sapsani mahtaa tulla, ja hän viittaa, että sinne niin. Ja sinne mä sitten menen odottelemaan. Oho, nyt on potsahdettu
läpi turvatarkastustani ja vaikka tuolla luki, että asema on suljettu, mikä tietysti aiheutti määrättyä jännitystä. Ei tää nyt mitään suljettua, mä en taas oikein käsittänyt kaikkea. Mutta ilmeisesti näiltä laitureilta lähtee tulevaisuudessa Sapsan eli tuulihaukkamerkkinen pikajuna kohti Pietaria ja mulla on siihen uskoakseni lippu. Joten nyt vaan odotellaan. Se lähtee 9.40 ja kello on vasta mitä lainkaan olikaan, juuri paskaakaan. Mutta olen ennenkin todennut, että kannattaa olla mieluummin ajoissa kuin myöhässä. Ja täällä se kyllä toteutuu. Nämä on niin valtavia paikkojakin jo kaikki, että se on meikäläisen kyllä otettava huomioon. Jaha, nyt on eikö peili pois tietysti. Varastetaan saatana vielä. No ei kai. Siellä on monennäköisiä tämmöisiä opastauluja, mutta eihän niissä kerrot junista yhtään mitään. Siellä kerrotaan, että joku voitto täyttää 80 vuotta. Onneksi olkoon hänelle. Ja aikani odoteltuani Sapsan saapuu. Joo, ja sinne jonoon, koska taas kerran junaan mennään niin, että luetaan passi. Se on vähän niin kuin lentokoneeseen menisi, eli matkalippu sisältyy siihen passiin. Kun mä pääsen kohdalle, niin flikka sanoo taas, että hei poika, ei tähän junaan. No ei muuta kuin tiedustelemaan vieressä olevalta herrahenkilöltä, että mikähän mahtaa olla homman nimi. Ja tää virkailija taas kertoo, että joo, sun juna lähtee tosta kolmosraiteelta. Asia selvä. Mäpä siirrän habitukseni raiteelle 3, jossa onkin mun Sapsan jo valmiina. Ei muuta kuin sisään. Mulla on vaunu. Katsotaan täältä. Mulla on vaunu 8 ja sitten tällainen suomalaisittain paikka 013. Se oli aikanaan Koskekorvapullon numero. Ja näppärästi mä menen vaunuun 7 ja katon, että mitäs kehveliä mun paikallani istuu joku. Mutta en onneksi rupea mainitsemaan asiasta ja ryhdy mihinkään toimenpiteisiin, nimittäin huomaa hyvinkin äkkiä, että apina on väärässä vaunussa, eli minä. Siirryn takaisin vaunuun ja matkalaukun nostan tellinkillä ja sitten aletaan odottaa junan lähtöä. Juu, täytyy sanoa, että kyllä Sapsanilla kelpaa matkustaa. German jo suunnitellut tämmöisen tuulihauka ja näitä kai valmistetaan tätä nykyään Venäjällä. Aivan messevä vehje, jopa täällä ekonomiluokassakin, niin penkit on ihan mukavat istuu, ei hanuri puudu ihan heti. Ja matka se kuluu, tää kulkee yli 200 tää vehje, matka-aikaa tommonen reilu 4 tuntia Moskovasta Pietariin. Ja siinä on sentään kilometrejä aika paljon välissä. Ja siinä matkan varrella Venäjällähän oli nimittäin aikanaan Pietarissa vankila nimeltä Kresti, eli risti. Niin nyt me hurautetaan myös Kolpinin alueelta uuden Krestin ohitte, mikä on sit jo, mahtaako Venäjän suurimpia vankiloita. Melkoinen luukku tämä uutuus. Joo, pitäisikö tässä nyt vielä jotain sanoa? Suota riittää ja valtava hautausmaa ohitetaan, pikkukylät on väliin aika säälittävän näköisiä ja väliin sitten taas oikein hienon näköisiä Dacia-kyliä. RDZ:n univormut on hyvin näyttäviä, Venäjän väreissä punainen korostuu, tyttöjä, joo, Venäjän värit punainen ja valkoinen korostuu tyttöjen hilkassa ja huulipunassa. Всего доброго. Спасибо. Olemme saapuneet Pietariin.
Joo. Joo, nyt mennään vaihteeksi Pietarin metroon. Tänne ei ostat semmosia lippuja, vaan nostetaanko se nyt setoni nimeltä. Semmonen kolikko, mikä työnnetään reikään. Kyllä tämäkin asema on kaivettu syvälle, mutta koko Pietari on kai tehty suon päälle. Et täytyy mennä aika syvälle. Уважаемые пассажиры, в соответствии с законом Российской Федерации об охране здоровья граждан от воздействия окружающего табачного дыма при последствии потребления табака запрещается курение в залах вокзала, а также пригородных платформах. Место для курения обозначено специальными указателями. За несоблюдение требований налагается штраф, предусмотренный законодательством Российской Федерации. Mitä mahto täti sanoo? Joo, tää on Suomen asema. Tosta saa ostaa ihan oikeesti lippuja, mut sit tuolla oli myös automaatit. Tässä on lahjatavaraputiikki. Hienoja sasvit-vartaita. Todella upea. Siinä on juna-aikataulut. Tämmöset sisämaan aikataulut ja tuolta saa kaffet varmaan. En tiedä vaikka menisin, vielä mulla on hyvin aikaa. Niin, hyvä. Ja tämmönen. Добрый день, уважаемые пассажиры. Приготовьте, пожалуйста, ваши проездные билеты на проезд. Документы на билеты. Добрый день. Добрый день. Да? Обратно в сторону планируете поездку? Jaksoselen jo meidän ruskiasi. Ja näin on saavuttu Viipuriin. Tässä kohtaa oli aikanaan komiat asemarakennukset tai odotushallit, mutta joku perkele otti ja potsautti ne taivaan tuuliin tos 40-luvulla. Tuosta me sitten joskus mennään alas, kun vähän ruuhka hellittää. Ai jaa, kato perkele, ne on portit tullut tohon. Sen verran on muuttunut, että siirretty nuo. Tää on vielä lippu talteen, jos sitä tarvii jossain. Ja sit lähdetään tunneliin.
Kai siinä on sama kuin maakautta. Я ж не видела, хотела бы. Здравствуйте. Siis matka onnistui hyvin. Joo, nyt onnistui hyvin. Joo. Dodi, nyt on saavuttu Viipuri. Mieli rauhoittuu, tuttu kaupunki. Itse asiassa äitini syntymäkaupunki. Ja Olga ja Aleksander vie mut mun asunnolle, jonka jälkeen me mennään vielä syömään ja sitten mä menen nukkumaan. Hyvää yötä.